Moikka, olen Katja Leino-Murtojärvi. Olen huittislainen luokanopettaja ja kaupungin valtuutettu sekä Satakunnan hyvinvointialueen aluevaravaltuutettu. Perheeseeni kuuluu mies ja 4 lasta. Olen monin tavoin satakuntalainen. Huittisissa olen kasvanut ja Raumalla opiskellut. Minulle on tärkeää, että arjen asioista päätetään reilusti. Olen ollut 1 kauden kaupunginvaltuutettuna ja varavaltuutettuna Satakunnan hyvinvointialueella. Haluan olla tekemässä jatkossa myös päätöksiä sujuvan arjen puolesta. Aiemmin toimiessani Voimisteluseuran puheenjohtajana ja Lajiliiton toimijana pääsin vaikuttamaan ihmisten harrastusmahdollisuuksiin, muun muassa siihen, että meillä on Huittisissa toimiva voimistelutila. Olipa kyse sote-palveluista, lasten harrastusmahdollisuuksista tai työntekijöiden asioista, kaiken voi tehdä reilummin. Sosiaalidemokraattiset arvot, vapaus, tasa-arvo ja solidaarisuus ovat vastavoima nykyiselle kylmälle päätöksentekopolitiikalle. Jokainen ääni on tärkeä. Käytä ääntäsi.